Kalappi Ruusun uudelleen istutus 12.8.2019. Tämä oli tässä rapiat kesäkuusta 2018, eli tämä on mennyt vuosia rapiat kuukauden tässä ollut. Tässä ja vaikka sieltä piti ottaa niin rikkakasvit pois, mutta erehdyin istuttaa sekaan sitruunamelissä, joka teki helvetinmoiset juuret jostain kumman syystä. Eli kilpailutekijä sitruunamelissallakin on huono tämmöiselle alppiruusulle. Eli laitetaan tähän pari säkkiä rodomultaa ja isketään uudestaan kasvaa. Tilaukset talonmiespalvelut gmail.com ja tässä on näitä tämmöisiä erilaisia mäki, miksikä näitä nyt sanotaan, erilaisia rohtokasveja on hollilla, eli niitä ei passaa paran päästää hollille, eli pidetään ne välilevyllä eri, ettei juurettu alppiruusun puskaa alle viemään sitä nestettä, mitä alppiruusu tarvitsee. Mutta jatketaan, pistetään rodomultaa tosta. Näitä saa 45 litran säkeissä. Eiköhän se tästä lähde. Katsotaan ensi vuonna, kukkiiko paremmin. Nyt ei ollut kuin yksi iso kukka ja 3-4 katkenut, joka oli lumi taittanut. Vaikka alkuun lähti helvetin hyvin, mutta katsellaan. Se on moro. Talonmiespalvelut@gmail.com ja kokeellinen.